toimin Helenissä kunnanhallintapäällikkönä. Olen huolehtinut tämän laitoksen kunnossapidosta noin 30 vuotta. Tämä on kuitenkin melkein 50 vuotta tässä pyörinyt. Ja mä oon pitkä ollut sitä mieltä, että hiilenpoltosta pitää päästä jossain vaiheessa eroon. Niin miksei nyt, kun siihen on mahdollisuus. Heläni on rakentanut pitkään isoja lämpöpumppuja eri puolille Helsinkiä. Otetaan hukkalämpöä talteen, otetaan meriveden lämpöä talteen. Ja sitten meillä on vasta valmistunut Vuosaari C:n biolämpölaitos, joka metsähakkeella tuottaa 200-250 megawattia kaukolämpöä. Että näillä yhteensä ne pystytään korvaamaan. Sähköteho ei ihan korvaannut täysin, että me saadaan Olkiluoto kolmosesta osuus, mikä on luokkaa 120 megawattia, niin se tulee Helsinkiin sitten.